Moro, tänään arvostelukuorossa on Shoot Fire, taistelu kuolemaan asti vuodelta 1993. Elokuvan pääroolissa on siis Bo Young, Bloodsport, totta kai kaksoisisku. Sitten on myös mukana William Sapka, Karate Kid. Sitten on myös mukana Michael Bernando. Michael Bernando on tässä näin. Ja se ei ole paljon näytellyt kyllä oikeastaan. Shoot Fire ja sitten Shoot Fire 2 on sen tunnetummat elokuvat. Sitten tässä on myös mukana Mariam Diabo, joka on tuttu James Bond-elokuvasta Vaaravyöhykkeellä, jossa se esiintyi Timothy Daltonin kanssa. Sitten tässä on myös mukana toi Martin Kov, Karate Kid 1, totta kai joo, Rambo 2. Edward Albert, mä oon nähnyt muutaman kerran sen TV-sarjassa varsinkin. Sitten James Bucks, joka oli tuossa Nasty Boys TV-sarjassa, mä muistan sen todella hyvin 80-luvun loppupuolelta, ja sitten se näytteli myös tuossa Säpinä Chinatownissa. Se on yksi niistä salamahemmoista, se on se viimeinen salamahemmo, joka kuolee, kun Jack Burden tiputtaa sen ison painavan patsaan sen päähän suoraan. Et sellainen. Sitten tässä on myös mukana pieni hetki. Pienessä kohtauksessa on näyttelijä, siis mä kirjoitin sen lapulle onneksi sen nimen. George Jung. Toivottavasti mä sanoin sen nimen oikein. Sehän on ollut myös aika monessa elokuvassa. George Junghan oli tuossa Starsky ja Hutch uusinta versiossa, jossa näytteli siis Ben Stiller ja sitten tämä. Mulla on se DVD, se onko joo. Se on uusinta versio. Ja se on, näyttelee siinä pienessä roolissa. Sitten Joe Chunghan näytteli myös Rambo kakkosessa, joo. Joo, se on se vietnamilainen se upseeri, joka tappaa sen Rampon naisystävän, ja sitten Rampo kostaa sen, kun sillä räjähtävällä nuolalla suoraan se äijä räjähtää kappaleeksi. Se on George Jung. Ja sitten se on myös mukana Hakim Alston on pienessä roolissa, se on itse asiassa Michael Bernandon päävastustaja tässä elokuvassa. Ja Hakim Alston näytteli pienessä sivuroolissa tuossa Mortal Kombat-elokuvassa, jossa sen hahmo taistelee Liu Kangia vastaan elokuun alkupuolella. Ja Liu Kang totta kai voittaa sen. Hakim Alston on siis se Mortal Kombat-elokuvasta se musta kaveri, jolla ne kevään kuin rastajuukset. Niin. Ketä muita tässä elokuvassa vilahtaa, niin tässä vilahtaa muutama muu nimi, nimittäin siis tässä vilahtaa myös Roger Jung. Ja Junghan siis, tässä muistaakseni oli yksi pahiksista tuossa tapaamisen elosessa, jos mä muistan oikein. Mä voin olla kyllä väärässäkin jo, mutta nyt mennään vähän niin kuin minun muistini mukaan jo. Haki Molstonin mä kävin läpi, Joe Chungin mä kävin läpi, Jim Baxin mä kävin läpi. Sitten Chris Casamassa, joka näytteli myös itse asiassa samaa aikaa Haki Molstonin kanssa siis tuossa Mortal Kombat-elokuvassa. Se vilahtaa tässä elokuvassa myös. Casamassa näytteli Mortal Kombatissa Scorpionia. Sitten tässä myös vilahtaa John Barrett, ja Barretthän siis tuli tunnetuksi 90-luvun alussa elokuvasta American Kickboxer. Ja se vilataan tässä elokuvassa Mankuus-nimisellä hahmona, ja ei sitä noista hyvää tyyppiä, se oli tosi sääli vaan. Ai niin, piti sanoa, että tästä tulee muuten spoilereita, että jos et ole nähnyt elokuvaa, ette kaukua, klikakkaa nyt video pois, kun mä olen 3, 1, 2, 3. Noniin. Nimittäin, mitä mä olin sanomassa, niin se Mankuus-hahmo, se kuolee tässä, hitos sääli homma, heti ensimmäisessä matsissa joo, kun sen tämä William Sapkan hahmo Ruben, niin törmää siihen,
kun se pääsee tutustumaan muihin otteluihin, se huomaa niinku sen mankuusia, se menee juttelemaan sille ja tutustuu siihen ja se näkee sitten, kun se mankuus kuolee ensimmäisessä ottelussa, että silloin. Sitten se on myös mukana Gerald Okamura. Se nyt on ollut aika monessa elokuvassa itse asiassa. Mulla on itse asiassa yksi elokuva, jossa niin se on itse asiassa pääpahis. Pikku hetki. Nimittäin tässä elokuvassa muistan, että Gerald Okamura on pääpahis. Gary Danielsilla ja sellainen. Ja tässä on muissa mukana, jos mä nyt oikein muistan, ne on myös mukana Roger Yuon myös pienessä roolissa. Ja myös tässä elokuvassa myös vilahtaa itsessä yksi näyttelijä, joka yhden elokuvan mä oon itse asiassa arvostellut nimittäin. Nimittäin Ken Scott. Siis tästä elokuvasta tämä kaveri, se vilahtaa Shoot Fighter 1 vielä myös. Et siis tässä leffassa on hyvä puoli, tässä on paljon tuttuja naamoja totta kai. Ja mä oikein tykkäsin sen siitä, että kun Hakim Alston ja Ken Scott ja sitten niin Chris Casamassa ja sitten John Barrett, niin kaikki vilataan tässä hienoa totta kai. Upeeta. Enemmänkin olisi voinut sanoa olla tuttuina, mutta totta kai. Mutta ei kaikkia voi saada. Totta kai. Ja niin mähän tietysti en sanonut elokuvan budjetti ollenkaan, koska mä en tiedä mitä se on. Ja mä epäilisin, että tämä elokuva ei käynyt leffateatterikierroksella ollenkaan. Että tämä olisi tullut suoraan VHS-levitykseen 90-luvun alkupuolella 93. Silloin kun tämä valmistui. Ja mennään sitten suoraan elokuvan tarinaan. Mä voin sen takaa teille. Shingo Poljong on shootfightingin maailmanmestari Ran ja vaarallisen kamppailurheilun, jossa vain yksi voi poistua kestä elävänä. Shoot fightingissa kaikki on sallittua ja siihen voi ilmoittautua kuka vain, mutta se on varma, että se on taistelua elämästä ja kuolemasta. Nick ja Ruben ovat Shingon oppilaita ja hän toivoo, että he ottavat joskus hänen paikkansa mestarina, kun hän lopettaa. Mutta Shingolla on paljon vihollisia ja yksi heistä on paha herra Lee, tai onko se sitä siis tämän Martin Kopp. Ja Lee huijaa Nickin ja Rubenin ilmoittautumaan kamppailuun ennen kuin he ovat valmiita siihen. Nyt heidän on taitonsa testata äärimmäisen taistonsa elämästä ja kuolemasta. Jo. Ja sehän muistaakseni meni silloin, että Nick ja Ruben joutuu taistelemaan normimatseissa, jossa ei taistella kuolemassa vielä. Ja ne muistaa, että tarvii 4 voittoa, että ne pääsee niin kuin niihin tärkeisiin matseihin, joissa taistellaan sitten elämästä ja kuolemasta. Ja näissä esiotteluissa ne periaatteessa niin kuin vastustaa täytyy hakata niin kuin tajuttomaksi. Että et sillä ne menee niin kuin siinä omassa. Ja tuolla Rubenilla on mielenkiintoinen tarina sen sillä mikä niin kuin johdattaa se niin kuin noin shoot fighting piireihin, joutuu sen siitä, että se on niin kuin hemmetin paljon veloissa ja siellä on niin nämä kiskuri koko ajan sen niskassa ja sen on pakko saada äkkiä rahaa jostain ja sitten se niin kuin saa niin kuin sitten tietää tästä shoot fightingissa yhdessä Nickin kanssa, että täytyy mennä kokeilemaan, tienaa kivasti ainakin rahaa. Mutta sitten huomaa niinku se, että tämä Rubenilla toi niinku raha-ahneus niinku koituu sitten niinku vähän niinku kohtaloksi sillä tavalla, että se jää siihen kierteeseen, sanotaan näin. Vaikka tietysti Shingo sitten juoksee elokuvan lopussa sitten pelastamaan sitten ton Nickin, Rubenin. Kun Nick yrittää ensiksi pelastaa noin Rubenin, mutta se epäonnistuu siinä. Se jää myös kiinni sitten herra Leelle ja sen kätyreille. Ja sitten Shingo tulee sitten suostuu taistelemaan sitten herra Leeta vastaan. Se oli kyllä mielenkiintoinen taistelu niin kuin siis Shingo ja herra Leen kohdalla. Niin se oli aika brutaali kyllä, täytyy sanoa. Nimittäin siis siinä päätaistelussa Shingo ja herra Leen kohdalla, niin Shingo pieksii pahanpäiväisesti herra Leen ja sitten se katkaisee sitä kärviä sillä lailla, että ponnata suoraan kädestä tuosta kohtaa niin kuin suoraan näkyviin. Sillä lailla katkaisee sen käden oikein kunnolla. Ja sitten tässä oli myös kaksi muutakin aika sellaista, niin kuin,
No ensimmäinen nyt oli aika brutaali, nimittäin siis yksi tappelu, jossa mä en muista mikä se ison kokoisen äijän nimi oli, mä muistan se pienempi äijä, joka kuoli, sen nimi oli Boa, ja se iso äijä repii sieltä Boalta tuon sydämen irti rinnasta. Se oli kyllä aika brutaali kyllä joo. Sitten tulee tämä yksi taistelu, missä toinen niin kuin taistelija purasee toiselta kädestä irti palasen. Niin kuin ihan tällainen. Purasee tolleen, että sylkäsee vaan pois, sanoo, hyis aamari. Se näytti kyllä silti aika hyvältä niin kuin tässä leffassa, että on niin kuin tarpeeksi brutaalisuutta. Mä muistelin, että jatko-osassa, että mä en ole kyllä nähnyt sitä pitkään aikaa, että mulla on mitään muistikuvaa, oliko siinä brutaalisuutta paljon paskaakaan ollenkaan. Että, mä tarvitsen käydä sen noin seuraavalla viikolla sitten läpi sen arvostelun, joo. Nimittäin, kun mä noin totta kai tällä päivällä suunnitellut Lionheart-elokuvan arvostelun, mutta mä jätän Lionheartin nyt sitten perjantaille, niin tämä tulee nyt sitten tänään. Ja ensi viikolla sitten sit käydään sitten jatkumossa sitten läpi, joo. Ja sellaiselle ihmiselle, joka näet tätä elokuvaa, niin mä sanoin, että jos tykkäät martial arts-toiminnasta, jossa on myös mukana aseita, siis miekkoja, keppitaistelua ja mitä kaikkia muuta näitä itämaisia aseita nyt oli, kannattaa näitä. Sinun täytyy nähdä tämä elokuva. Ja mä en ole varma, että siis miten tämä on niin kuin saatavilla tänä päivänä. Nimittäin silloin, kun mä hommasin tämän, niin taisi olla muistaakseni vuosi. Olisiko ollut 2007-2008 jotain sitä rajaa. Nimittäin silloin mä löysin tämän siis Dissopista. Mä uskon, että ei varmaan tänä päivänä löytynyt Dissopista, mutta kannattaa kääntyä niin kuin sitten tuon Amazon UK on suuntaan sitten katsoa Amazonista eikä Briteistä, että jos sieltä vaikka löytyisi. Mm. Mutta minun versioni, niin ikäraja tässä on 18 ja tämä on ihan täysin leikkaamaton. Kaikki raakohtaukset näyttää kyllä tässä alkuessa. Nyt on sitten vuorossa minun suosikkikohtaus, niin yksi totta kai pitäisi valita. Mä valitsin niin kuin elokuvan loppuun taisteluun niin kuin Shingo Errolin välillä. Sen takia kun mä tykkäsin siitä, nimittäin kun tämä Shingo hakkas tuo Errolin pahanpäiväisesti. Mutta tässä on myös, niin kuin, mä voin heittää niin kuin toisen vaihtoehdon totta kai. Nimittäin Nicky ja Rubenin niin paaritaistelu, kun ne pieksii muutaman niin siis rahakiskurin, joka toi kiskoon Rubenilta rahaa, mitä Ruben on velkaa heidän pomolleen, niin ne vieksi ne kiskurit sitten, kun tuo perii Rubenilta rahaa. Varsinkin kun se yksi äijä rupeaa niin vittuilee Nickille ja Ruben rupeaa haukkunta homoksi, niin sitten se oli muistaakseni sillä, että tämä Ruben taisi muistaakseni sanoa Nickille, että otetaanko vielä yksi erä biljardia. Ja siinä olisi, kun se tarkoitti yksi erä vielä biljardia, pidelikepillä päähän suoraan vastustaan ja pieksetään pahanpäiväisesti, niin vaikka se tappelu nyt ei kestänyt kauan, mutta se oli kyllä siisti kyllä, kun ne pieksi ne äijät äkkiä. Nyt tulee sitten minun tähtiarvio ja Martalla on tähtiä täydet 4 ehdottomasti. Toiminnan puolelta aivan mahtavaa toimintaa. Martial arts toiminta verrattuna niin esimerkiksi, jos sanotaan niin kuin No heitetään nyt tähän vertauskuvaksi vaikka on Bloodsport, yhtä viihdyttävä voisin sanoa. Nimittäin, sit voisi olla vähän eri asiasta, jos ketään niin tapettu siinä shootfightingin taistelussa ollenkaan, nimittäin sit olisi ollut vähän eri asia. Sit tää olisi ollut vähän niin kuin ehkä tylsä, en tiedä, mutta sitten olisi voinut sanoa, että sitten ei olisi ollut mitään hätä niin kuin tämän suhteen, jos ne olisi voinut tehdä sellainen niin kuin mahdollisuus, että olisi voinut ripotella niin kuin normitaistelulta siinä vähän väliin enemmän. Niin sitten, mutta ei tämä nyt ollut hassummin. Sillain.
vaikka mielellä mä tykkään katsoa enemmän niin Marshalls-leffa, jossa hakataan vastustajaa niin kuin suoraan tajuttomaksi mielellä, että nämä niin kuin, taistellaan kuolemasta, niin ei nyt ole mun suosikkeja, mutta kyllä niitä on mukava välillä silloin tällä katsella, joo. Ja yksi nimi, joka mä unohdin mainita, joka tässä elokuvassa vilahtaa pienessä kohtauksessa, joka saattaa tulla sellaiselle ihmiselle niin kuin yhtäkkiä niin kuin puun takaa suoraan, jos ne on, varsinkin jos on nähnyt niin kuin Sufari 2, niin mitä helvettiä he oikeasti. Niin tämä Sufari 2 pääpahis vilahtaa tässä ensimmäisessä elokuvassa. Eikä sitä näytteli Joe Sun näytteli kakkoselokuvassa pääpaista. Ja se vilahtaa tässä elokuvassa myös toisen hahmon roolissa. Kun mä näin ekana ensinnä Suffire-elokuvasta, mä näin kakkosen, kun mä löysin sen Anttilasta ja halvalla. Mä olin, no en ole ikinä nähnyt leffa, mutta hei, elokuvassa mukana niin kuin siis Bolo Young ja William Sakka, niin pakko tähän nähdä. Ja hyvä, että ostin ja sit löysin tämän sitten muutama vuosi myöhemmin sitten Tissopista, niin kuin sanoin, niin että se on. Ja oli kyllä aikamoinen näköinen, kun mä ihmettelin, kun mä katsoin tämän viimeisenä sitten, että mitä Joe sanoi tässä jalossa, tämä esittää kanssa sama hahmo, mutta ei se näe, ainakin jos mä ymmärsin oikein, ei näyttänyt olevan sama hahmo. Nyt tämän jatko-osassa esittää tuon Shingon veljeen, nuorempaa veljeen, joo. Niin nuori vielä sanoi, että miten tämä elokuva käynnistyy niin kuin Shingon kohdalta, niin Shingo itse asiassa on elokuvan alussa, kun leffa alkaa, niin Hongkongissa, Suffaitin taistelussa, ja se kohtaa siellä niin kuin ensimmäistä kertaa sitten Herra Liin. Ja Herra Liin pitäisi niin kuin mullistaa niin kuin hänen omien kätyreitensä mukaan Suffaitin ja parempaan suuntaan, koska ne ideoi niin kuin sen, että siihen Suffaitinkin tulee niin kuin siis tappamista mukaan. Ja kun sitten Herra Lee sitten tappaa taistelussa Singon ystävän, jota alkoi sen sitä Roger Yoon, niin se muistakseni vetää siltä kurkun auki, jos mä muistan oikein. Ja se kuolee sitten se Roger Yoonin haamo, niin Singo tietysti pettyneenä sitten masentuneena suureen ystävänsä kuolemaan, ja Shoot Fighting tuomari sitten halveksii sitten Herra Liin temppuun, mitä Herra Lee teki sitten, ja kieltää sitten Herra Liin taistelemasta Hongkongissa enää, ja siitä sitten hypätään muutama vuosi eteenpäin, ja kunnes sitten Nick ja Ruben joutuu sitten tekemiseen tämän Shoot Fightingin kanssa, mikä järjestetään Meksikossa, joka Herra Lee on juonitellut, koska se yrittää saada niin kuin Shingon tulee takaisin, jotta se voi voittaa Singolta oikeasti sen mestaruustittelin, koska se ei voittanut Singolta sitä mestaruustittelin, kun se ajettiin pois sieltä Hongkongista, koska se murasi niin kuin taistelijan Shoot Fighting ottelussa, jossa ei ollut siinä vanhan aikana ollut vielä niin kuin taistelussa mukana sääntöjä, jossa voi tappaa vastustajan. Kunnes sitten tämä Singos, tämä Herra Lee, siis piti sanoa, niin se muokkasi sitten sääntöjä, niin sitten myöhemmin sitä uudelleen, varsinkin siellä Meksikossa nyt sitten kumminkin. Mutta kas kumma kyllä on se, että siis elokuvan lopussa niin kun Singo ei tapa, siis Herra Lee, jos mä ymmärsin oikein. Itse on kyllä kumma, että se ei niin virtanut siltä kurkua auki tai päätänyt niskoja nuri kas kumma. Että se ainakin hakkaa sen vaan päälle sitten. Mutta tässä oli mun arvostelu elokuvasta Shoot Fighter, taistelu kolmannesta. Ja perjantaina sitten Lionheart uudelleen arvostelu. Ja ensi viikolla sitten, nyt ainakin sitten tulee Shoot Fighter 2 elokuvan arvostelu sitten. Mutta painakaa tykkäysnappula, jos tykkäsit tästä arvostelusta, painakaa peukkua, jos tykkäneet päätösyä ja katsojen, ja nähdään jälleen perjantaina. Se on moro!